Aiheenamme on kasvun maailma. Projektissa seuraamme tulppaanien kasvua erilaisissa kasvuympäristöissä. Esikouluryhmä jaetaan pienempiin porukoihin. Jokainen ryhmä istuttaa oman tulppaanin siemenen erilaisiin kasvuympäristöihin, esimerkiksi valoisaan tai kosteaan paikkaan. Tarkoitus on tarkastella, kuinka erilaiset ympäristötekijät, kuten valo, sateenmäärä tai lämpötila, vaikuttavat tulppaanin kasvuun. Projektissa on tarkoitus käyttää teknologiaa kasvatusta hyödyksi. Esimerkiksi tulppaanin kasvun vaiheet dokumentoidaan kuvien avulla. Lapset voivat itse ottaa kuvat vuorotellen, jolloin he pääsevät osallistumaan projektin tekoon. Apuna voi käyttää Science Journal-nimistä sovellusta, jolla voidaan mitata valon määrää eri ympäristöissä. Valon määrän lisäksi mitataan kasvuympäristön kosteutta. Se tapahtuu vesimittarin avulla. Tällä Science Journal-ohjelmalla voidaan siis mitata valon määrää muun muassa täällä ulkona. Valon määrää mittaa tuossa oleva antura. Esimerkiksi täällä sisällä, kun olemme lampun alla tällä hetkellä, niin jos tämän anturan eteen laittaa jotain, niin huomaamme, että valo pienenee ja kun otan käden pois, niin se palaa ennalleen. Toteutamme projektissamme teknologiakasvatusta ja ympäristökasvatusta. Haluamme kannustaa lapsia havainnoimaan ja tutkimaan ympäristöä niin kotona, päiväkodissa kuin esikoulussakin. Haluamme antaa lapsille omakohtaisia kokemuksia ja elämyksiä ympäristöstä. Tarkoituksemme on innostaa lapsia tutkimaan. Lasten kanssa keskustellaan ilmiöön liittyvistä käsitteistä, kuten kasvu, valo, vesi, sade ja kosteus. Ihanne olisi, että lapset ymmärtäisivät, että kasvin kasvuprosessi on myös verrattavissa ihmisen kasvuun. Kun lapsi syö, hän kasvaa ja niin edespäin. Lapset oppivat näin arvostamaan ja kunnioittamaan luontoa. Projektissamme toteutuu oppiminen ympäristössä, oppiminen ympäristöstä ja toimiminen ympäristön puolesta. Haluamme kannustaa lapsia liikkumaan luonnossa ja tutkimaan erilaisia ilmiöitä. Lasten kanssa dokumentoidaan jokaiselta päivältä samaan kellonaikaan kasvusta. Jokainen lapsi saa vuorotellen ottaa kuvan tulppaanista, mitata valon ja sateen määrää maasta. Tällä takaamme sen, että jokainen lapsi saa kokemuksia teknologian käytöstä. Lapselle ohjeistetaan kuvan ottamisessa, että kuvassa tulee näkyä tulppaanin lisäksi ympäristö, jossa tulppaani kasvaa, jotta lapsi ymmärtää kuvassakin, onko tulppaani istutettu valoisaan vai varjoisaan ympäristöön. Dokumentointi jaettaisiin vanhemmille, jolloin projekti olisi yhteinen kodin ja päiväkodin välillä. Vanhemmille jaetulla dokumentoinnilla pyrimme kannustamaan vanhempia lasten kanssa luonnossa liikkumaan ja antamaan lapselle erilaisia elämyksiä erilaisissa ympäristöissä. Jotta voit tehdä blogin, sinun pitää luoda Google-tili. Paina luo tili. Seuraavaksi tulee tällaisen näkymään, jossa sinun pitää kirjoittaa sinun etunimi ja sukunimi ja valita sinun käyttäjätunnuksesi. Kun olet painanut napista seuraava vaihe, tulet tällaiseen näkymään, jossa sinun pitää hyväksyä tietosuoja ja käyttöehdot. Hyväksyn. Aluksi etsi nettiselaimella blogger.com ja paina siitä. Seuraavaksi tulet tällaiseen tilaan, josta painat luo oma blogi. Kun olet tässä tilassa, syötä tiliesi salasana. Ja kirjaudu sisään. Seuraavaksi tulee tällaisen näkymään, jossa sinut toivotetaan tervetulleeksi Google-tilille. Paina jatka. Kun olet kirjautunut Google-tilillesi, paina blogger-profiili. Tähän kirjoitat nimesi. Ja jatka bloggeriin. Seuraavaksi painat luo uusi blogi. Seuraavaksi tulee tällaiseen tilaan, jossa sinun pitää keksiä itsellesi otsikko ja blogisi osoite ja valita malli, jonka pohjalta haluat blogin tehdä. Ja luo blogi. Seuraavaksi etsit edeltävältä sivulta uusi blogiteksti, jolloin tulee tällaiseen näkymään. Tähän voit kirjoittaa projektista ajatuksia ja erilaisia tekstejä. Voit myös liittää kuvia täältä, jolloin voit ladata tietokoneellesi kuvia ja painaa valitse tiedosto ja lisää valitut. Kun olet kirjoittanut haluamasi blogitekstin, paina julkaise.
Loppuun olemme luotelleet vielä projektiin tarvittavat välineet. Antoisia kasvun maailman tutkimisen hetkiä!